Joo. Eli kerropas nyt vähän itsestäsi jotain. Ei mulla mitään. Ei midistä. Ei tässä oikein, niin. Nyt hyvä, jos Titti tulisi sitten ottaa sen. Mulla tuli keuhkoödeema. Niin on pakko lopettaa tää. Tää on nyt viimeinen rööki, mikä mä poltan. Ei tää pahaa oo. Onko? Ihan hyvä. Eiks kaikki fatalismi aina pahasta? Silleen niinku lopettaa totaalisesti. On. Siis erittäin hyvä mielipide. Onko sulla Leena mitään mielipidettä? Niin lähinnä tää, että niinku jos saa kohtuudella nauttia jostain asiasta. Se on niin. Sulla on onnellisen elämän Eli siis nyt mun pitää vaihtaa tää johonkin muuhun. Muuhun paheeseen. Esimerkiksi seksikäyttäytymisen muuttaminen. Niin. Tai sitten yksi mikä hyvä on nuuskan käyttö. Se on erittäin hyvä. Tai kovemmat aineet. Kovemmat? Kerro niistä vähän lisää. Mitä kovempia? Jatsitupakka. No siis, en mä tiedä, se on ehkä vielä liian laimeeta. Et jotain oikeesti kovia juttuja. Ai niinku esim. Liimat ja liuottimet. Tai paloöljy. Paloöljy on vitun. Sit saa nupin ihan sekas. Tai eetteri. Esimerkiksi. Tai ryynit. Kyllä. Kaljan kanssahan pamit, niin nehän on ihan... Siis ihan ykköstä. Joo. No, niitä kun vetää pari nappia. Aamulla herää vaan palottelun ruumiin vielä. Sitten on silleen, että Voitaisiin valita absintikin tohon. Siis se on ihan millä haluaa vetää se homma, että... No millä? Siellä menee takana hautaus tai ruumisauto. No sehän sattui sitten, että... Niin, kuule. Pekalaan menossa. Niin oli. Se oli menossa sun kämpille. Sitten huomaa, että ei se ollutkaan vielä kuollut. Mitähän mä nyt tein, kun mä oon kuitenkin 15-vuotiaasta asti polttanut. No ei se on vielä kauhean paheensa. Vasta kun mitä? 5 vuotta? 6 vuotta? 6 vuotta. 6 vuotta osa mun elämää. Onko se vähän silleen niinku, että... Tää on vähän niinku laittaisi oman äitinsä niinku matkalle. Niin. Perintö odotellessa. Joo, taisi jäädä aika lahjaksi. Et keuhkosyöpä. Ainut minkä sai. Se tulee perintönä sitten. Kiitos äiti. Sinne se palaa nyt. Kyllä tää herkistää vähän. Tää kauhean nopeasti on nyt palannut. Tiedätkö milloin niin täältä on kiva katsella tätä videoa? YouTubesta. Niin, YouTubesta sitten kun sä laittaa sen röökaa. Niin no. Muistan tän hetken. Milloin me sovitaan? Sovitaanko me huomenna tässä tähän aikaan? Mut sit loppuu lakot siihen. Niin siis eka tentti kun tulee 0, niin sehän on selvä. On. Sitten jos Terhi sanoo pahasti, niin se on Esimerkiksi toi pitää sensuroida. Joo. Ei mene huonosti. Joo. Niin siis semmonen crazy eye. Ei mene. Noniin. Tuli vähän kameramiehellekin nyt sinne tapuun. No niin, siitä niin sitten. Kiertoo vaan kaikki. Joo, kiitti. Kai sä ymmärrät, että YouTubeen saa kuitenkin vaan 10 minuutin pätkiä, että yritäpä siisaa se sun... Johan tässä on 7 minuuttia jäljellä. Niin. Vedetään ihan tohon kuule tänne filtteri jostain. Joo, polta filtteri. Filtteri vielä, otat sen sieltä ja laitat sen vielä huuleen. On se aika kuumaa jo. Et pitäis olla sellaiset niinku... Onko semmoista? Otetaanko tosta nautintoa? Niin, tätä se on kuule. Sinne meni. Ovi meni. Se on siinä nyt Joonas Pieskalan viimeinen tupakka. Kiitos.